HPK:n varakapteeni Niklas Freeman, ensimmäiset finaalit sullakin menossa. Millaiset fiilikset näistä finaaleista? No ihan loistava fiilis tällä hetkellä. Meillä on niin poikkeuksellinen fiilis tuolla kopissa tällä hetkellä. Ja toi paine on aika iso ja se on jotenkin tosi niin kuin nautinnollinen jollakin järjellä tavalla. Et tosi hieno fiilis on ja hyvin pelataan, niin helppo nauttia siinä mielessä. Osaako pelaaja nauttia siellä nimenomaan siellä jäällä? Sanoit jo aiemmin tänä keväänä, että nyt pitää vaan osata nauttia, niin voiko siellä jäällä nauttia? No totta kai. Tosi hienoa pelata nyt tällä hetkellä. Ja kyllä se, kun tuo panos kasvaa, niin se tekee myös nautinnollisemmaksi tuon pelaamisen. Ja kaikin puolin niin tunnelma on niin poikkeuksellinen tällä hetkellä, että siitä osa tosiaan nauttia. Tunnelma myös teidän kopissa on poikkeuksellisen hieno ollut jo pitkään. Sieltä kuuluu, kun lähdette jäälle, sieltä kuuluu iso sydän, tillilihaa ja apu on tulossa aina kaverille. Niin kuinka suuria juttuja noi on teille, mitä kuulemme sieltä koppikäytävällä? No joo, kyllä se on semmoinen viime hetkessä paraus siinä vielä, että koetaan se kliimaksi löytää siihen niin tunteeseen. Ja mikä siinä on, kaikki tietää tällä hetkellä, että tuetaan toisiamme. Ja niin kuin veljeydestä ollaan puhuttu täällä, niin on kyllä tosi hieno joukkue meillä tässä tällä hetkellä. No sitten vähän pelistä. Ensimmäinen peli kääntyi Kärpille, erikoistilanteet aika ratkaisevassa roolissa, niin mitä te tuumasitte joukkueena niistä? No joo, aika tiukka linja siinä mielessä, että tarvii siellä tässä ja otettiin vähän liikaa jäähyä tuohon ekaan peliin. Siellä on juttuja, mitkä oli ihan hyvää, mutta sitten tietty parannettava kanssa. En ala erittelemään sen tarkemmin, että mitä ollaan käyty, mutta varmasti parannetaan siinäkin osa-alueella. Osa yleisöstä sanoi, että 5-5 peliä kerho jopa dominoi ja Pennanenkin oli siihen tyytyväinen. Mitä sä tuumat itse? No joo, ehkä vähän karrikoiden toi äskenen, mutta kyllä siellä oli hyviä juttuja, semmoisia mitä me itse haluttiin tuoda siihen peliin ja peliä, saatiin näkymään niitä asioita, mistä puhuttiin. Mutta kyllä hiukan tarvii vielä parantaa ja Kärpät on hyvä joukkue, korkea vaatimustaso, mutta niin ollaan myös me. Vähän tarvii tuoda huomenna lisää ja ollaan katsottu niin hyökkäjät kuin puolustajat, että mitä semmoisia pieniä asioita pystyy tuomaan siihen, mikä sitten taas parantaa peliä ja saadaan ehkä sitä kautta sitten taas parempi paikkoja luotu. Hämeenlinnassa ollaan selkeästi valmiita finaaleihin. Riikelinmäen Hornan kattila kiehuu varmasti huomenna. Mitä te saatte siitä, että halli on täynnä? No kyllä meillä on ihan valtava voimavara tämä Rinkelinmäki tällä hetkellä. Että tuntuu, että joka peli vaan tunnelma paranee koko ajan. Ja kyllä se on hieno homma. Ja, iso tunne myös saada sitä kautta. Kiitos, että sen Kiitos.